eipä piru ollutkaan Sahavi Kral. Muuta se Martti Metusalen messäliä, kun se olikin isännöitsijä oli, vaan onkin vähän samanlainen kolli. No, henkeä ja vereen vimpan päälle, kaikkea pehkeliä, että kauhean. No, no. Ja muuten mukava mies. Niin, no. Sen kun saapastelet no, sisälle ja täyttää ne köstiksen viereen vetämään latkuja ja vastapohjaa, niin kuin Pati sanoo. Se on nyt Jannekin kotona, kun kitarakustus loppui lavan takia. Niitä pantiin jäin. Se on jytäkumpun lomilla loppiaan se aske. Älä nyt perkele niitä peraunan kuoriin pikkuveikalle syötä kuin sikapotsille. Kuuliks sä, Tuppilo? Äiskä on muutenkin jo väsynyt. No niin, eli me istumme tällä hetkellä talonmiesperhe Senia ja Martti Korpelan keittiössä. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja itse asiassa tämänkertainen koeläinpuisto-ohjelma on tavallisuudesta poiketen eräänlainen juhlalähetys. Niin, kun se on Suipolla synttäripäivä, kun se on neitsyt niin kuin minäkin, että se on siinä suhteessa äitinsä tullut. Siis missä suhteessa? Hävytön suhteen. No oli mulla asiaakin, vaikka nälkä kurnii mahassa ja suolet huokaa, tuokaa ruokaa. Se vetää vieteriä tiukalle, kun nestemäisen ravinnon koittaa raahata ruhonsa pitkin päivää. Kyllä, kyllä. Joo, ja välillä venytellä vielä yönkin puolella. Tämä on hyvin tankannut kuitenkin jatkuvasti. Joo, no, mutta mä tulin tätä kirjettä tuomaan, kun tää lojus jää muitten papereiden joukossa toimiston lattiaan. Mitä vitun kirje? En minä. Häätökö siellä on sisällä vaan haastella? Ei, kun tää kirje on Amerikasta. Sun serkulta. Söös vaan nuugi-muugi-muugi välistä. Veilut sulta vai? No niin, minä tiedän. Viimeksi kun nähtynyt, eihän se osannut edes kirjoittaa taas lukea, mutta siitä on kyllä 25 vuotta aikaa. No niin. Helkutin kiva kaveri se oli. No, niin. Oli suurin piirtein sama ikäinen kuin Pasi taikka Janne nykyisen. Aina oli siistit suorat kerylleni housut jalassa ja tumma vihreä lupitakki päällä. Eikä mitään resku Pekan ryysi. Minua sä kattelin. Onks siellä rahnaa sisässä vai mitä siellä on hätänä? Täällä on joku tsetti tai joku oravakortti. Syntymäpäiväkortti vai? Vai on tää sen valokuva hei? Näytäs kun mä katon. On siis pikkasen samaa näköä tai just noin näköhampaat. Piirretty kuva. Varaa vielä kiusas sitä, että kalaa reissulla syötti sille matoja, kun sille kun maksoi vemman tai vitosen, niin se söi vaikka omat oksennukset. Sanoit sä, että se on sun serkku vai? Se on Temmi Haara Toivo ja Annelin poika. Joo, ja soitteli rumpuja silloin nuorempana Esko Nylanterin orkesterista. Niillä oli yksi hittikin, mitä soi siihen aikaan radiossa, tää Paavolta palo vankka. Minkä Katri Helena ja Kisukin on levyttänyt, mut eri nimellä. Ai niin. Vittu, kun ei riitä edes tukkalakkaa ne työttömyyskorvaukset. Niin sä oot Janne ollut työttömänä vissiin. Niin se väitti se opistorehtori, että peränantamattomuus palkitaan. Et ei muuta kuin soiro suorana soittolavoille. No, miten, onks teillä ollut keikkoja? No, nyt pitäis syksyllä olla toinen. Mut tukkaa ei leikata, vaikka tyyli on muuten muuttunut hevistä humpaksi. Mikä se teidän bändin nimi on? No, tällä hetkellä Love Stone. Vittu, söikö se Pasi taas kaikki ne perunat, no, ei Pasi kuule ois kotona, kun niillä on näytelmäkerho harkat. Se on kuulemma sammaloitunut kivisiin Ronja Ryövärin tyttärössä. Pasi. Joo, kun pitää englantia osata, että ois mahikset saada joku kunnon rooli. Sammaloitunut kivi. Joo, sen takia Takalan taksusta tehtiin se Roni Rover ja Sippi tai Sinikka on joku kullinkipee gangsteriheilla tai rempukka. Joo, oliks eri näytelmä? Eikä se ole. Tiedä sitten, onko se luvallista. Ei sitä erikseen ole ainakaan missään kielletty. Aika erikoinen juttu kyllä. Minäpä selvitän asiaa heti ensitöikseni syyslomien jälkeen. Se on hieno homma, kun me ajateltiin katsos rakentaa aika savusauna tänne poikien huoneeseen. Kyllä vähän se on. Mara sanoo, että se ei semmoista kusikoppia kotinsa huolilla kilmatteeksi anna. Eli ymmärsinkö mä nyt oikein, että te aiotte rakentaa savusauna kerrostalon huoneeseen? No, ei sitä vielä ollut rakentaa. Mitenkö heidän naapurit ja viranomaiset suhtautuvat mahdollisiin savuhaittoihin? No,
Mä kun painan puumerkkini papereihin, niin ei talo yhtiöhän milloin mitään nokan koputtamista. Mä vittuukseni itten napaa kainelee. Niin. Mä olen yläkerran Ossita kysynyt ja se on taas tarvittaessa tulevasta selänpisiä. Kyllä Ossi joo, se on vähän sellainen omituinen poikamies. Iltaisin kuuntelee sitä yhtä ja samaa pipaaletta, missä lauletaan. On sulla muodot Venuksen daadillandillandaa. On sulla muodot Venuksen daadillandillandaa. Ja superwooferit tai nää soppaset maksu satasen. Aika halva. Koko setti irtos alle tonne. Onks nää varastettu vai? Ei ku ostettu. Ostettu. Just kun mä selitin mitä nää makso. Hei tsekkaa kun nää valot rupee vilkkuu kun luukuttaa vähän tätä alapään. Aika jymyt verken. Pistä nyt pikkasen pienemmälle, et kuulees oman ajatuksen. Hei, nyt tulee hyvä kohta tässä biisin. Hei, mentaa vähän, hei. Nyt tee. Nyt toppa töitä hyppäsen, rotti räliin, antaa reivata. Hello kuusen ja stereolehkojen. Kuulitko, Janne? No on kuule hyvin akisti siel vihanurmikolla, niinku kitara kalveitti kastumassa ja syysmyrskyn rievokeltalaina, kun eskä hiipii himaa. Se on rokettirollen ränkyttäminen rapulaa, niin aika huono lääke. Näin on. Sä, Janne, kerroit, että te olette bändin tai yhtyeen kanssa vaihtaneet tyyliä tai sitä niin sanottua musiikillista suuntausta vähän perinteisemmän tanssimusiikin suuntaan, vai kuinka? No, kun se oli pakko. Ja jos saatellaan, että oikeastaan meillä on kaikilla kevyempi tausta takana, niin tavallaan nyt ollaan niinku palattu juurille. Back to roots, you know. Niin. Iskelmä ja humppomusiikin pariin. Varsinainen back to the roots. Niin. Eikä siinä ole mitään ihmettelemistä. Eikö? Et oikeastaan mä suosittelisin muillekin muusikoille, että come on, tää on kova juttu. Kun keikkaa pukkaa päälle, et pienimmistä pitää jo melkein kieltäytyä. Niin, teillä on nyt toinen keikka edessä. Kyllä. Vaikka onhan nää orkesterivetimet tai bossanova-puvut kyllä aika naurettavan näköinen. Se on hyvin erikoinen yhdistelmä tän sun hiuslaitteen kanssa. No, saanut muuta. Mut niin, ne on nahkapöksy, plösön tai ihan tavallisen tikkujalankin päällä lähinnä säälittävä. Ei, nää on nahka. Nää on kuule mun omaa nahka. Mulla on sortsit jalassa. Jostain pitää sortseja. Kun Suomessa koko rock'n'roll-perinne on käsitetty ihan väärin. Eli mitä sä tarkoitat? Eli meillä ei ole oikeastaan mitään muuta omaa kuin Seinäjoen tangomarkkinat ja Lappeenrannan humppafestivaalit ja jotain vitun viulunvingutuskarnevaaleja joka vitun kylässä. Tiukkaa tarinaa taas iskettelee. Kysy vaan, et mihin on unohtunut iskelmä musa? Niin. Siinä oli hyvä sauma, kun nuorisoa kuitenkin kusetraa kuin kääpyö villakoiri. Puhut sä nyt iskelmämusiikin puolesta vai sitä vastaan? Mä en ymmärtänyt ollenkaan. Ja rokkilehet koittaa väkisin pitää jotain imakoa yllä, vaikka tää on joku virsi jollatusten valittu kansa. Niin. Et antakaa meille mitä halutaan. Et antakaa vaikka ei ja sinikka tai ei. Et oisko se ollut vähän liian kova kolaus Jannelle, kun se hutsu takaa harakka jätti se kesällä. Vähän puhutaan sekavia tossa äsken. Tai se näks pipaa jonkun fasisti pellen perässä Portugalia. Portugalia. Se nyt oli muutenkin hyvin kansainvälisessä kulutuksessa se penaali. Joko kummikko pojallekin vietyy löykkikalusta leluksi, niin se on Niemisten nepöitä Markus Ujo ja arka ihminen. Että synttäreilläkin sulkeutui sinne leikkimökkiin eikä suostunut sanomaan edes päivää. Vaat pipa päästeli parasta pelkät bikinit päällä. No niin. Niillä oli jo Jannen kanssa mennyt sukset ristiin. Joku yhtä ei sujunut se seksielämä, mistä mä olen molemmille pojille koittanut kertoa sen, minkä tiedän. Mikä nyt ei varaan käsittely ja kouralun jälkeen ole kovinkaan paljon. Tarkempi pitää olla sitten lika ja varsinkin flutota tämän pikkuveikan kanssa. Ettei siitäkin tuu hinaajaa. Mitä, että hinaajaa? Hyvä. Kuortaa kovaa, kyllä näin pieni lapsi. Mahtaa meenata ne miesten kuvat siellä poikien kämpän seinillä.
Sillä... Huomasiko Olli semmoista, että se oli tosiaan jotain bodarikuvia oli? Sillä yhdelläkin on niin kireä tuikkarit, että se on veisellikin monella mutkalla. Joo, senkä se arskalla samanlainen tuikkari. Otakaa nyt kahveta, niin no, nää saa pikkukaverille keitettyä siinä kattilassa ohraryynin vellet. Kattilassa keittänyt kahve. Joo, kun astiatkin ehittiin antaa nuorelle parille kihlajaislahdolle. Joo, vaikka se lupas lipää palauttaa ne tai hommata tilalle uudessa isosta maailmassa. Mutta taitaa tytöllä olla ihan muut asiat mielessä, mikäli mä yhtään sitä suttu teikkoa tunnen. Eikö että tämänkertainen lähetys on eräänlainen juhlaohjelma, niin näiden Suvipäivikin tai Suipon synttäreiden lisäksi tämä on itse asiassa koe-eläinpuisto ohjelman 2-vuotisjuhlalähetys. Kyllä, mutta kuten kuuntelijatkin varmaan hyvin tietävät, niin meillä ei ole ollut tapana sen kummemmin juhlia tai juopotella vielä paremmista syistä. Joskin Arska tai se juontajakollega Tenkanen saattaa olla tästäkin asiasta eri mieltä. Vai kuulostiko se puhelimessa siltä, että se olisi ollut selvinpäin? Ja mistähän se seksipeto mahto soittaa? Se on siellä Tiinan tykönä siellä keikyllä. Tiinan tykönä? Joo. Tai me oltiin samassa koulussa 10 vuotta, kun mäkin tuplasin ekan, toka ja kolmannen. Joo, ja sitten oli pidettävä välivuosi, kun opettajan mielestä mähän olin täys taulapää. Joo, ja tämä sinitakka Tiina, niin se on tämä sama likka. Tämä vanha akkakin sekin on jo nykyisen, kun kenestä ne teki laulunkin, että et itkeä saa Arpen Tiina. Arpentiina. Joo, se on se Arpen suku sieltä Keikyältä ja Koistilta kotosi. Vanha aatelissuku, että Tiinakin tuosi hevosella kouluun ja itsekään no, reivi Arpen rakennutti tyttärelle omaan kartanoon, kun se täytti 6 vuotta. No niin nuorena. Mutta ei se maallinen vammana onnea tuo välttämättä tullessa. No ei, se on ihan totta. Kun se on Tiinakin eroamassa jo 19 kertaa. Taitaa Ollikin jäädä toiseksi siinä. Kun se oli pikkasen alle 14, kun Kolkonkarren Jurri tai Juhani pani Fimulta pään sekaisin. Ihan kirjaimellisesti ja sanan mukaisesti. Juu, että siitä ne tekivät sitten sen laulun, että itkeä saa Arpen Tiina. Kun se oli muuten ihan kiva tyttö silloin nuoren. Samalla pannulla mä paistan perunat ja ruskista lihapullat ja kalarullat ja kahvitkin. Olisitte joutunut juomaan samasta saavista, jos ei Jeska olisi pahvimokeja tuonut kävin sulle. Kävin tästä kioskista oppinut jo. Se on nyt tämmöistä tää meidän elämä. Varan piti marketosta hakea se edullinen saviastiasto, niin eikö se jumalisten jolkottanut Jore ja jonkun toisen horiskon vissiin Matiaksen kanssa johonkin Herttoniemme hyppyrimään ja humputtelee. Kyllä mä sen Matiaksen tunnen, kyllä minäkin Matiaksen. Kukas tää Jore on? Onks se just sama Horge tai höykkyvääpeli, mikä siellä Yleisradion parkkipaikalla pitää niitä aamusulkeisiin äänitarkkailijoita? No itselle aina. Joo, ja mullekin sanoi, että sulla oli vitsit vähissä, kun ei vyöritä enää vatsan ympäri. On se paha suusta. Joo, sama sälle. Et se oli Marakin niistänyt enää, kun niillä oli siitä huikkajärjestyksestä tullut kinaa. Ihan nyt on mahdotonta. Samoin kuin siitä, että kumpi pöllyttää epäksen Pimatsun kanssa pienet krokotiilirokit. No mites kävi? Niin se oli Marakin ilman suksia hypännyt uuden mäkiennätyksen. Tai pudonnut selälleen sinne alastulorinteeseen johonkin okkospuskaan. Sen verta pidät sitä poikaa kylissä, että mä saan vaipan vaihdettu. Kattos, kun valuu jo vellet vaippojen välistä. Tuoks tää Suipo äiskälle sen peppurasvatuupin sieltä kirjahyllystä? Laitettiin likalle väliaikaisesti tollanen lukunurkkaus tuohon olkkariin, kun se ei enää mahtunut vaatekomerossa vastallaan makaamaan. Se selällä tai kylällään makaaminen käy silmiin. Vieko on pimeätä, vaikka se vie kattele koko veeja, kun se sanoo se Sampo tai Samsa, se soipparin opettaja, että kyllä hänellä on sellainen käsitys, että kolmannella viimeistä oppii joka aika lukemaan, jos vaan haluaa. Näin kai se on, joo. Uu, sikäli toivos on hyvä elää, sanoo lapamato. Löysitkö sä sitä peräfruuttaripalsamia? Ota se sen jätä lapsen nyt. Voi hyvä, että kun tää on kuule iskä hammasproteesin pesuun estettä. Lukeehan se selvästi tässä pötkön kylässä. Exodent. Älä nyt. Tunnet sä, et mikä tää on tää eka kirja. Onks se E vai V?
olekaan, mutta et sunkaan saa pikkuleikan vellyä meinaa kituisiin kiskoon. Mietin nyt vähän, mitä teet iso mies. No, ihan mitään muuta murkinaa, kun mua rupes nälättää. Ne oli ne nakit ja muussi kerta piersolla pöntön pohjalla. Sori vaan, mä oon hei kasvuies. Mitä sä märkä korva tollasii sun vieraitten aikana kertoo, ne? Oo ja vessapaperia roikkuu varkusta ko vanhalla vasolla. Voisit sä edes pyyhkiä sitä peräretkä? Kalsari pyykys oli taas tankapykät niin koppurassa, että mun piti keittiön veitten kanssa raaputtaa irti ne kokkaret. Ja sä tulet ruokapöytään puhumaan rumia kuin joku ronkkare. Tiedätkö muuta, ei paljoo. Paina katto. No pannaan painamaan, kun mä perunan ujalla voksalta päähän, niin loppuu se irvistely kuule hyvin lyhyä. Tuura luura luura luura. Tää löytyis karkkitoo. Vai vielä karkkii muukoo hampat ne huonossa kunnossa. Enempi näkyy ruosterruskeita reikiä, kun eikö pelkät nysät jäljellä. Ja nekin näyttää ihan just kohta irtoava. Ja se ei oo kyllä nuorella nopaheitteellä nätin näköistä, kun etuhampat on kuin askaliin piikit ja suu haisee kuin supikora perse. No. Tänne Anto fudut, kun mä en jaksanut kyykkiä 2 tuntia kivenä. Onks täs kulhos ruokaa vai plutoskeita? Mähän annoin sulle viimeiset rahat, et pääset sen Mäkiluodon Maijan kanssa syömään. Et mistä ne rahat meni? Kaljaa vaan kortan töihin? Sä olet Pasi kohta pahempi kuin tää toinen Turmiola Tomme. Vaikka mä olen sua pitänyt aina viksuna kaverina. Maija sanoi, että se on 50 varvia, jos sisään laskee, niin se on 100. Et mä oon sille 150 velkaa. No on se hävytön ihminen, vaikka olis mitään hyvää näyttelijä tai komeljantaja. Hän on hyvin tunnettu näyttelijä. Saat sä siitä sen mun morsiuspuun takaa? No ei, kun siitä revittiin niit suikaleet niihin Peikkometsän Satulakson puihin. Niistä rakennettiin siitä se silta yli synkän verran. Onks se sit niinku jotain nekäriätsiä? Ei kun mä sanoin, että se Ricardo on Etelä-Amerikasta eikä Afrikasta. Et ei se mikään masaimies oo. Vaikka emme se höydäri on nähnykään. No niin. Se on se helveti hyvä rumpali. Rytmi veressä ja svengää ku vetu. No se on varmaan se. Koska. Et jos sä saat Dösän lainaksia taideteatterissa, niin me voitais lyödä lukkoon se eka keikka. Eikä takula jää viimeiset, mikäli se musta riippuu. Jengi kuule ku se hunaja, kun ne kuulee, että Lovestone lähtee taas rundille. Ja et meillä on bolivialainen rumpali. Siis yks keikka. Onks se niinku koko rundi vai? Ja ilman basistia voi olla aika vaikees kulata, vaikka olis balilainen bantumies kannuja kolaamassa. Kun Jukkiksel on muit kiireet, kun se on taksikursseilla. Et se ei, Jankka, toimi ilman pätevää peukalopeesaa noin passokissa. Siinä se Jukkis on ihan omiaan, kyllä. Vaikka ois muuten apinaraivoja Amerikan ja Afrikan maailma. Joo, joo. Eli sä olet, Pasi, toiminut tän Lovestone-yhtyeen keikkamanagerina ja bussikuskina edellisellä kiertoilla, vai kuinka? Niin, yhden kerran tai yhdellä keikalla. Enkä kauhean kahdesti panis hanttiin, jos joku toinen hoitaisi jatkos ne hommat. Eli sä et ollut hirveen innostunut vai? Se on nimittäin aika kuppainen koiran virka 300 kilometriä edestakas Datsunin puikas, bändi ja PA-laitteet takapenkki. Datsunilla? Siis ei millään bussilla vaan Datsunilla? Ja vaikka saatais desataan bussia alla, niin jos vaan kiinnostaa, niin tästä otat kosti keikkamanagerin homma. No, kiitos vaan, mutta täällä jättää väliin. Niin. No, en ole vapaa. Kumpi teistä on tehnyt punka tähän pahvilaatikkoon? Ja vielä koristellut näin komeen väreillä. No se on niinku mun taikamatto tai magic carpet, kato baby hey. No ei, kato, sulla on oikein alan lukemisto piilossa patialla melkein yhtä vinopino kuin mulla ja sinun makeasi ja mietoisis. Niin me käytiin kakkukaamen juhlimassa jöllikä synttäri. Joo, mä kuulin, että olette käyneet. Tekin. Joo, se oli kuulemma skodannut jonkun murmeli itselleen sen riemuliiteristä. Ja ylpeinä esitteli niitä läikkiä lakanoissa.
Kattopa Olli sitä, täälläkin on tätä töhnää. Eli te Olli kävitte vielä sunnuntaina tsekkaamassa sitä tilannetta sen jälkeen, kun poliisit oli jo pidättänyt osavailaan. No, Senia ja Marakas kävästiin kääntymässä, kun ne oli vielä nukkumassa. No niin, tuli aika levoton tää Markus. No nepä linnoittautui sinne leikkimökkiin ja koitti korkkipyssykkas esittää jotain kovanaamaa. Mun oli pakko rauhoittaa se rytmiryhmä parilla judo-ottelulla ja jiu-jitsu-heitolla, mitkä mä opin isännöitsijälehdestä. No semmoista. Vaikka se, sekin kurssi jäi kesken, kun odottui maksaa se kestotilaus. No niin, no niin. Kato jumalaut, kun on komeet otkimet tytöltäs magasiinin kannessa. Kyllä, kyllä. Noita, kun pääsis näplää, niin se vois olla, minä kiitkisin onnesta. Vai mitä mieltä tää sulttaani sun kristi? Mikä helvetin sulttaani? Varsinainen haaremin heppihenki. Mitä sä minua vedätät taas tämmösiä kuvia? No, kun Arskakin kertoo, siinä se vasta todellinen tuhannen tortun Taneli ja Tatti on. Sinä niin. Minä vaan. Niin. Että onks ne mammat lääpällä, kun pärstästä jää yli puolen parrataan piiloon. Se voi olla. No, Tomma on lukenut ja Tonja. Tässä oli mielenkiintoiset kuvat lukijoiden lembelleineistä. Mitä helvettiä? Joo, mun piti alunperin itekin olla mukana, mutta vittu, kun sattui samaan aikaan sukujuhlat ja mä oon sentään jonkun asteiden julkiset. Mun että se sopankeittäjä suvuissa. Mun oli pakko perus se osallistuminen, vaikka pilailukaupasta kerkesi hakemaan jo se hyenänaamari. Jaha, ettei niinku tunnettais, kun sinä häilät. Joo, ja lajitelman niitä erimallisia lirputtimia ja lärmyttimiä. Joo, mut niillä on toimituksessa mun osoite ja faksinumero, et eiköhän ne ota yhteyttä, kun kanikerho seuraavan kerran taas no, koko. Eiköhän. Ja silloin mä oon takuulla mukana, vaikka ois muijan tai mun omat hautajaiset. Lainaaks pojat tietä korvausta vastaan mulle loman luettavaksi näin lehtiin? Jos mä kympillä osallistuisin sen keikkabussin bensakoluihin. Kyllä, laina niitä. Kun tässä on tää kuvanovelli tai jatkokertomus, mikä mulla on kesken. Se jäi niin jännään kohtaan, että mä vaikka varkain vien, taikka lainaan niinku laulussa sanotaan. Kyllä, kyllä. Mä varkain vien, taikka lainaan. Ja onnen Ladyboxissa lukee Popcorn. Joo. Onko se bändi vai biisin nimi? Se on biisin nimi. No, tässä on yli 9 tuntia kevyen musiikin klassikoita. Melkoinen kokoelma, boksi. Seuraavaksi mä ajattelin tilata sen Best of Beethoven boksi. Kun mä dikkaan klassisesta musiikista. No niin. Toisin kuin tää tumpelatorvi, mikä ei tunne ees Beatlesia. Tai Direkreitsi tai Floydi. Kyllä Janne vaan kuuntelee näppylän aamujen neitimus. Sitä on monenlaisia musiikkimakuja. Kun mä oon blokannut nää platat ja suurin osa on divasta. Et sulle ei oo ku tää 70 shalalaa boksi heittää. Älkää nyt riidetä, että laitetaan kyllä kellariin molemmat moloturvat mokeltamaan. No, tai jäähylle. Ja nyt laitatte sen äiskän lempikipalleen soimaan. Se Laurille vai mikä se oli? Mikä se semmonen Lauri on? No kun nää kotitalouskoulussa Kerimäillä tyyläsi yhden lovikiven Laurin kanssa ennen kuin Martti astui kuvaan ja sekoitti kuviot. Ja käytti piippurassina tai nokisutina sitä mun kavalieria, kun kintuista roikotti työväentalon katolta sitä Lauria ja tyynesti totesi, että joko riittää vai veetääkö velmu savupiivun lävitte, kun löysä räsy. Veettiinkö? Että se, kun erehtyi Lauri inahtamaan, että hän opiskelee yliopistossa, niin se oikein niinku suuttui tää meidän Martti ja työs tulevan tohtorin pääellä sinne piippuun. Se on ollut kova jätkä se poikien isä silloin nuorempana. Että se loppui siihen se meidän seurustelu ja sitten aloitettiin niinku uusi sivu tämän nykyisen nötkötin kanssa. Kun 25 vuotta ollaan kohta oltu kimpassa. Aika olen mä lehistä lukenut ja seurannut, että mitä se touhuu se lovikiven Lauri.
No kun se oli kesällä justiinsa lukijoiden lemmenleikessäkin mukana. Näistä missä mistä olikin puhuttu? Juu, mä heti tunsin se vänkyrävartisen vekkulivat. Silläkin oli melkein kaikissa kuvissa naamari päässä. Kyllä. Ja mä stereostan puolella. Älkää nyt riitäkö koko ajan. Sama kuin Skobert. Et siinähän sijaan paska sinnittelet ja kuuntelet ilman kailti. Sopu sijaan. Sitten lue mun lehtiä, etkä kattele videoita. Etkä hola ämmiä bylsittäväks tai mä paan valot päälle. Vittu sä oot lapsen. Nyt kyllä lopetatte molemmat. Eikä Feisillä ollut tapana aikaisemminkaan tuoda tyttöä kotio. Kun ei ole koulussa kattavat mitään, kun Fili pystyssä pippaloitti tumppatunnin jälkeen jääkylmässä suikussa, että sut piti sitoa kiinni, että et olis ollut käynyt koulukavereen käsiksi. Beissi on aina ollut miesten mies, tai niit miehistä parhait heitä. No sä olet itekin isääs tullut oikein varsinainen mollama ja vanuuttelija tai nukkemies. Nukkemies? Monasti on saanut hävetä sunkin puolesta. Et ei se Marttikaan mulle turhaan maininnut, kun 10 vuotta oltiin oltu yhdessä, et mä sulle en luvannut te ruusutarhaa, niin. Ja teitä kun kattelee, niin lähinnä tulee mieleen rikkaruohot ja risoposkat. Millas meet ja niin varsureet? Mestakin kattelee oikein niinku kauus, että onks tää nyt ihmisen arvosta elämää vai mitä? No ei, en suinkaan. Mä olin vaan vähän ajatuksissani. Mä lupaan heti seuraavassa taloyhtiön hallituksen kokouksessa ottaa esille se asuntoasia, että saatais nyt vihdoin ja viimein teille se tilavampi kämppi. Se tulis kyllä tarpeeseen. Lähetään aika ahtaa siellä. Kun saatais noin jannut johonkin muualle asumaan. Kun kyllähän mä niitä rakastan niinku omia poikia, mut välistä se on kyllä vaikeeta. No en yhtään ihmettä. Sitä kysyy itseltäkin niinku äitinä ja aviolaimona ja entisenä myös keikyänä. Oli edessä loistava tulevaisuus jonkun diplomaatin rauhana, et kuinka syvä se on se sun rakkaus. Se on syvä ajatus. On mitään mieltä suipparia. Sanoppa nyt jotain. Olisiko kiva, jos sieltä suuikkunasta näkyy se ehyeltorne, oli se ikkuna siellä pimeässä vaatekomerossa. No, tai mä tätä jostain koitin houkutella saunomaan, kun talosauna on tähän aikaan julasta isännöitsijän kanssa. Minua ei kovin paljon tarvitse houkutella saunomaan. Niin, ja vielä hallituksen päätöksellä, kun meillä oli siihen aikaan vielä naisenemmistö, mikä tykkäs meikäläisenkin touhuista kuin hullupuurosta. No, no, tommosiakin naisihmisiä löytyy. Et sanoin mä mitä tahansa sylkin. Vettu suuhun tuomaan, niin tytöt tykkäs, että olipa älykkäästi sanottu. Tytöt? Nei, ja usein nousi koko kanalauma vielä seisomaan ja taputtamaan, kun näppärällä rannen liikkeellä napautin nuijalla jonkun päätöksen merkiksi. Että oikeastaan tää mun valta-asema juontaa niiltä ajoilta, vaikka niistäkin misukoista monimankaan jo mullan alla. Kun yhtenäkin vuonna keski-ikä oli yli 79 vuotta. Se on aika korkea keski. Joo, ja mä vielä reippaasti nuorempana laskin huomattavasti sitä keski-ikää. Mut turhaan nää jälkipolvet mua koittaa mustamaalata ja väittää, että mä olisin joku Auervaara tai Gabriel Rasputin. Niin, pois sinä kaikki sellainen. Bensalaskut mä maksasin taloyhtiöön niin kuin nykyisinkin. Ja loppu hummattiin yhdessä taloyhtiön juhlaistunnossa Kulosaaren kasinolta Aulangolle ihan niin kuin nykyisinkin. Ja siellä on muutakin vielä pakkasessa. Kyllä kellarin komeroissa, että se oli hyvä, että saatiin sulta tää yleisalan lainaksi. No siinä ei ole mitään epäselvää, jos siellä on tyhjiä komeroita, niin niitä saa mun puolesta ihan vapaasti ottaa käyttöön. Niin, ei ne tyhjiä ollut, tai nyt ne on. Ja osa ei ollut edes lukossa, että niihin varaan laittoi niitä kotiviinin pänikötä, kun ne pitää olla pystyt. No ehdottomasti. Tai se maistuu paraskin viinin paskalle ja pullonkorkille. Meillä on se viini muovipänikössä, mutta se jää se sakka sitten sinne pohjalle. Niin kun se opetti ja neuvoi tää nakkipiskan Nasser, mistä Marttikin sanoo, että se on kuin ilmetty Elvis. Kun se keikkuu kultapaljettipuku päällä siellä kopissa ja välillä hytkyttää ja nytkyttää lantiota niin villi.
pillisti, että meina nakittaa ja väärää kurkuun. Mä paistan vaan iskälle ja näille pienemmille lihapullia, että te voitte mun puolesta painua vaan pupi tai mitkä tahotte. Teille talvanoille ei enää tarjolla tänä iltana. Ei ainakaan ennen kuin nätisti pyydätte äistätä anteeksi, niin sit katsotaan kun kollien käy. No sori, mutsi, me ollaan oltu taas aika pahoja poikia. Ja tosi ajattelemattomia ja kiittämättömiä lorjuksi, vaikka hyvin tiedetään mitä kovilla sä oot joutunut meidän takia olemaan. Hei. Ja me voidaan vannoa käsi sydämellä tai kaksi sormea vaikka missä. Et enää ei riidellä. Vai mitä, Pampers? Mikä vittu Pampers mä sulle on? Vielä kun kerran vittu, kun mä tulikkaan tulee ton tuka. Kun tukka onko siilin pers. Saitaa kuitenkin jaha iskälle enempi lihapullia, kun tulee vaan kotiin, jos on vaan kultaseen. Kyllä niitä tilaamaan pystyy, tai niitä on myynnissä siellä Yleshopissa. Kun mä kattelin, kun Ollilla oli niin kivan näköinen pusero taikka paita siellä puun takia alla. Kyllä, joo. Oliko siinä se sen simasuun kuva, varsinainen, varsinainen simahuuli, kyllä. Eli mä voin tähän lapulle kirjoittaa vaikka sen tilausosoitteen. Löytyisiköhän talosta toimivaa kynää, eli missäs tätä on pidetty? Tää on nyt poissa kuumemettäri, kun se on ollut pikkuveka pempussa. Kuuliks sä, Suikko? Älä mulle tämmöstä tuolla. Anna koululaskusta köställe kynä, niin voidaan sullekin tilata omaa paita. No niin, katsotaan tässä. Eli se osoite on siis Yle Shop. Ainakin vaalean harmaita paitoja on myynnissä, että luultavasti se isännöitsijän teepaita oli vaan likainen. Nyt otas kuule tosta tota ruttupiirakkaa ennen kuin lihapullia saat lautaselle. Mä luulen, että mun on kyllä pikkuhiljaa hipsittävä tästä sinne himaan suuntaan. Eli kiitokset vain Senialle ja koko Korpelan perheelle, josta kuitenkin siis 5/6 osallistui tavalla tai toisella tämän ohjelman tekemiseen. Terveisiä myös Maralle tai Martille ja kotiin tiedoksi, että tulossa ollaan.